Morjes morjes. En tiedä tosiaan onko täällä YouTubessa noita mun striimin katselijoita, mutta tosiaan tämmönen ilmoitusluontoinen asia jälleen kerran. Mä oon jo kerran tehnyt tän, että mä vaihdan Twitchistä Hitboxiin nää mun striimaukseni, mutta siellä oli semmoista fucking audiosynkki-ongelmaa mulla, että vaihdoin takaisin sitten Hitboxista Twitchiin, koska striimit oli unbearable, ei niitä pystynyt katsomaan. Mutta nyt kun tähän XSplittiin on tullut tämä ihan kunnon setti, että voi tuonne Hitboxiin striimata ilman, että täytyy sen custom RTMPn kautta tehdä, vaan on ihan oma add channel Hitbox systeemi, niin vedin tossa pikku testistriimit sinne Hitboxiin ja näytti olevan ihan laatu ja ääni kohdillaan, niin koska siellä on helvetisti lyhyempi viive tuossa chatin ja meikäläisen sähläämisen välillä, niin mä käännyn nyt takaisin tuonne Hitboxin puoleen, että tosiaan jos on sitä porukkaa, joka on digannut mun striimeissä käydä, niin tuossa selosteessa on se Hitboxin osoite, jos haluatte mennä sinne, klikkaan sitä follow-nappia, jos ette te ole tuolta Redkulandian kautta niin kun tullut sitä mun striimiä seuraamaan, vaan olette aina saanut sen sähköpostin, niin kannattaa mennä nappaan sitä follow-nappia, jos haluaa vastaisuudessakin niitä sähköposteja. Eipä tässä muuta. Dankeschön.